Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja nyt me ollaan menossa radiohaastatteluun. Jee! Ja se on suora lähetys. Eli siis me ei olla koskaan oltu suora lähetyksissä, että tuolla Iron Manissa toi Yle haastatteli meitä radioon, mutta se ei ole todellakaan suora lähetys. Ja ne leikkasi siitä jotain pois, mutta tää on siis meidän eka kerta suora lähetyksessä. Niin, ja me ei vähän jännittää, mutta tästä tulee kyllä tosi hauskaa. Ja monet teistä on kysynyt, milloin tulee Back to School-video, kun siis joilla alkaa jo huomenna tai torstaina koulu. Niin, ihanaa koulun aloitusta teille. Meillä alkaa vasta maanantaina, niin meillä tulee vasta viikonloppuna Back to School-video. Ja varmaan sit, kun koulut alkaa, tulee jotain, vaikka se esittelyvideo. Niin. Ja sitten ekasta koulupäivästä My Day. Mutta siis nyt me ollaan menossa suora lähetykseen radioon. Nähdään teet siellä. Nyt me ollaan kävelemässä sinne radiopuimaan. Joka on siis Hämeenkato 5 täällä Lahdessa. Ja me nyt yritetään löytää sitä. Ja siis sellainen tosi kiva Minni haastattelee meitä. Niin kuin tästä YouTubettamisesta ja siis elokuvaa. Ihan vaan kun te tulitte. Niin, musta kiva. Mennäänkö suoraan tuonne? Okei, okay, yeah. Onko vessaa? Joo, no ei mennä sit eka tuonne suoraan, vaan okay, näin kanssa kuvissa, niin sähän mä saan tarvitsen sitä siihen. Tehdään me tälleen. Joo. Mitäs täällä? Joo, sä voit, me sille, hyppäät silleen. Mitä? Mä kuulen sut! Mä kuulen sut! Mä kuulen teijät. Oikeesti? Mä kuulen teijät! Jee! Yeah. No. Se on just hyvä. Eli tehdään se nyt vielä silleen, että Sofia puhuu ensin höpö. Ja. Sanois höpö. Hepe. Just se pepe oli just se, mitä mä ootin. Mites Elina? Höpö. Joo, te olette ihan hyvin. Hyvin pöpöttelettä siellä. No niin, sit mennään, eiks vaan? Joo. Radiovoimalla on kyllä nyt sitten voin sanoa maailmankaikkeuden ihanimmat vieraat parhaalla studiossa. Kiitos. Ihana. Säkin oot tosi ihana. Niin oot. Mä en kestä. Mä luulin, että te ette voi olla ton ihanempia, mutta nyt teistä tuli taas vielä entistä ihanempia. Eli Elina ja Sofia lahtelaiset tubettajatähdet ja tulevat elokuvatähdet. Ettekö te oo 11 ja 8? Joo. Yhteen ääneen sieltä. Niin, voitteko te kertoa siitä teidän tube-kanavasta ihan ensimmäisenä? Eli YouTubesta löytyy millä nimellä ja minkälainen kanava? No siis sen... Tehdään silleen, että vaikka Elina aloittaa. Joo, niin. Mä oon siis Elina ja mä oon 11. Ja mä oon 8 ja mä oon Sofia. Ja meillä on sama YouTube-kanava kuin Elina Sofia, se löytyy siis YouTubesta. Ja me tehdään niin kuin koko perheelle sopivaa sisältöä ja ei ole mitään väkivaltaa tai kiroilua. Et ihan sellaista tosi positiivista. Niin. Et vauvasta vaari Sofia, että just semmoista positiivista ja semmoista ilosta. Siis toi oli ihana, että kaikki vaarit ja mummotkin saa tulla sitten seuraamaan. Joo, meidän mummokin seuraa meidän kanavaa. Ei tarvii olla lapsi. Ei. Hyvää mieltä ihan varmasti sieltä ainakin saa. Ja siis teillä on ihan hirveä määrä seuraajia. Kohta 70 000. Joo. Miltä se tuntuu? No siis se tuntuu tosi kivalta, että niin moni seuraa meidän kanavaa ja sitten meidän videoista. Niin se tuntuu hyvältä, että tosi moni tykkää meidän kanavasta. Ja te olette mukana tuossa Tubeconissa Helsingin messukeskuksessa. Se on ensi viikon viikonloppuna, eiks vaan? Joo. Eli 16. ja 17. päivä perjantaina ja lauantaina. Jep. Minkä sellainen tapahtuma se Tubecon sitten oikein on? No siis se on meidän eka kerta siellä. Me ei tiedetä niinku ihan tasan tarkkaan ihan kaikkea, mutta me tiedetään niinku se idea, että sinne tulee tubettaja ja niiden faneja. Ja siellä sä voit tavoita niinku sun lempitubettajat. Ja me ollaan siellä siis lauantaina. Niin, ja meillä on oma meet and greet. Siellä me tehdään Niko ja Santon kikkaa video. Ja sitten Vierumäen kanssa me tehdään sellainen juttu, että meiltä löytää jostain sieltä. Mä perutan vielä ihan paljon semmoisia kuuntelijoita, jotka ei tiedä mikä on meet and greet ja ketä oli Niko ja Santo. Okay. Meet and greet on siis semmonen, missä niinku tubettajat, eli no, tällä kertaa me, niin sitten, että niitä voi sitten päästä tapaamaan, että siellä tulee sitten niinku seuraajia ja voi ottaa yhteiskuvan ja jutella ja vaikka niin. Ottaa nimmarin. No niin, siinä oli meet and greet. Ketkä ne, kenen kanssa te olette sitten siellä? No, me tehdään Niko ja Santun kanssa semmoinen video ja ne on siis semmosia niinku
ei ole niin rauhallisia tubettajia. Niin vähän sellaisia hulivili. Joo, sellaisia hulivilitubettajia. Te olette niin tosi rauhallisia. Joo. Niin. No niin, sitä videota sitten saadaan kanssa odotella. Ja noita teidän tubekon hetkiä, niistä varmaan kanssa sitten nähdään pätkää siellä teidän omalla YouTube-kanavalla. Joo, todellakin. Mulla on tällä hetkellä Elina ja Sofia. Elina on 11V ja Sofia 8V niin täällä Radiovoiman studiossa. Vierailulla ja me ollaan juteltu nyt YouTubesta ja kohta jutellaan siitä, että teistä on tulossa kohta elokuvatähtiä. Mutta tehdään semmoinen pieni hengähdystauko tässä välissä. Okei. Joo. Tämä on tosi kiva, kun on suora lähetys. Mä en koskaan ennen ollut tällaisessa. Niin, siis kun meitä haastateltiin siellä Iron Manissa, niin kun me meitä haasteltiin siellä, niin meillä ei ollut mitään tällaisia kuulokkeita tai mitään tällaisia. Meitä haasteltiin nauhalle. Niin. Kattokaa näitä! Wow! Nyt te voit ottaa vähäksi aikaa nää pois. Näin. Niin siis, oi nyt te kuulla. Mitä? Mitä? Onks me tullu jotenkin niinku? Ihan mielettömän hyviä ja luontevia radiohaastatteluja. No niin, sitten pätkäpä vielä, että sä kuvata koko aika vai? Meistä tuntuu nyt oudolta, kun otti kuulokkeet pois, mutta ihan sama kuin pompisi trampoliinilla ensin ihan hirveästi niin. Ja sitten lähtee kävelemään. Niin. Niin, tolleen, kun kuulee oma äänensä suoraan korviin, niin sitten sama sen jälkeen, että vähän aikaa niin tuntuu vähän semmoista. Mennäänkö taas? Joo. No niin, sitten. Okei, ensin. Radiovoimalla täällä hihittelee meidän vieraat tällä hetkellä. Elina ja Sofia Lahtelaiset, tubettajatähdet, tulevat elokuvatähdet. Eli 11V ja 8V vieraat on paikalla. Tämä on niin jännittävää olla suorassa lähetyksessä. Meillä koskaan ennen oltu suorassa. Ei olekaan, jännittää. No, mutta siis enhän mä hirveän pelottava ole. Et olekaan. No hyvä, ei teitä kohta enää jännitä. Ja te kerroitte teidän YouTube-kanavasta, jossa on lähes 70 000 seuraajaa, kohta puolin jo, ja sen nimi on Elina Sofia. Joo. Mutta mennäänkö nyt puhua siitä elokuvasta? Joo! Eli täällä Lahdessahan kuvataan parhaillaan tämmöistä koko perheen indie-elokuvaa nimeltään Perhereisso. Ja te olette sen tulevat, siis tähdet. Eli te olette siellä kuvauksissa ollut nyt jo useamman viikon mukana. Minkälaista se nyt oikein sitten se elokuvakuvaaminen ja näytteleminen on ollut? No se on ollut siis tosi hauskaa. Ja siis mun on pakko sanoa tähän väliin, että se on tosi erilaista tubettamiseen. Koska tubettamisessa voi katsoa kameralle ja sä voit puhua sille. Sä voit... Niin, että sä voit sanoa mitä vaan sä haluut. Mutta sitten elokuvassa on voi sanoa, mutta se on tosi kiva opetella. Voidaan sanoa ja sitten, mutta siellä on se odottaminen, jota me ei niinku tietty, että siellä niinku odotetaan ja odotetaan. Et joskus mä olin pieni, mä luulin, että näyttelijät vaan tulee sinne ja sitten ne vaan lähtee sieltä pois ja ei odota yhtään. Niin ja kuvaa kerran jotain, mutta siis niin siinä otetaan kyllä monta kertaa uusiksi, että se ei johdu jotenkin huonosti, vaan silleen, että jos eri kuvakulmasta ja aurinko on huonosti tai jotain, mutta siis se on kyllä siis tosi hauska tehdä sitä, mutta se ero kyllä tosi paljon tubettamisesta. Ero. Siellä on niin paljon sitä muutakin porukkaa kuin pelkästään näyttelijät, niin jotka on siinä kohtauksessa. Mites, onko teillä ollut minkälaisia kuvauspäiviä? Onko ollut pitkiä kuvauspäiviä vai pätkiä? No ne on tosi niinku riippuvia. Ne on joka päivä erilaiset. Niin, joskus kuvataan niinku aamulla tai päivällä tai illalla. Joskus lasten kanssa, joskus aikuisen kanssa. Joskus koko perhe. Ja joskus koko perheen kanssa. Joskus ravintolassa ja sitten me ollaan kuvattu myös mökillä ja hevostalleilla. Että niin. Se on tosi vaikeilua, että niinku, niin. Aina on jotain erilaista. Me kuvattiin Jaakko Parkkalin kikkaa eilen, että se oli tosi kiva, että sekin on siinä mukana. No niin. Joo, ja sitten me halutaankin tehdä lisää tällaista elokuvajuttuja, että on kyllä tosi hauskaa tehdä. Niin tätä. On. Niin mä menisin just kysyä, että minkälaisia ihmisiä te olette päässeet tapaamaan, niin ainakin Jaakko Parkkalin. Ja Sari Aalto. Ja sitten Jarmo Mäkinen, se esittää meidän ukkia tässä elokuvassa. Niin, ja sitten siis se on tosi kiva, kun pääsee tapaamaan eri ihmisiä, kun tekee elokuvaa. Ja sitten pääsee kanssa näyttelemään eri hahmoja. Ja siis se odottaminen yllätti teidät siellä. Joo. Sitä oli vähän enemmän kuin mitä te ajattelitte. Onko jotain niin, muuta semmoisia yllätyksiä tullut? Ja sitten se, että niin voitaan niin monta kertaa uusiksi. Mutta niin. Se on tosi hauskaa, kun jos on vaikka just semmoinen joku kohtaus, mikä on vaikka lempivuorosanat, niin se on tosi hauska ottaa uusiksi. Onko teillä tullut semmoista mieleen, että tekisi mieli sanoa jotenkin vähän erilailla kuin mitä siinä vuorosanoissa lukee? Joo.
mitä moni ei oikein tiedä susta? Me ollaan kysytty tää sama kysymys siis Sauli Niinistöltä, Iva Niskaselta, kaikilta Saara Aalolta. Ai nyt mun pitää vastata sitten tähän. Okei, no aika moni ei välttämättä tiedä, että mulla on ollut pienenä 3 hamsteria. Ne oli Nippe, Roope ja Miki. Ja se Nippe osasi tulla, kun mä vihelsin, niin luokse. Tosi. No oliko siinä teidän kysymykset? Ei, mulla on vielä yksi kysymys. Tääkin on kysytty tosi monelta. Mulla on kysytty kaikilta varmasti. No. Mä jännittää, teitä jännittää aikaisemmin. Okei, tää on. No me ei purra, mutta tää on. Reilua mennä. Kerroinko nolotilanne? Mun eka semmonen nolotilanne, mikä tuli nyt mieleeni, oli semmonen, kun mä olin tulossa kaupasta, tai se on viimeisin. Mä olin tulossa kaupasta ja sitten mun mies oli autossa odottamassa valmiina. Ja sit siinä oli vieressä ihan samannäköinen auto kuin meidän autoon. Ja sielläkin oli joku jonkun mies odottamassa, ehkä sen jotain tuttavaa siellä. Niin mä menin ja avasin sen oven ja menin vahingossa siihen sen vieren istumaan. Siis sen väärän miehen. Sitten mä huomasin sen, oho! Sitten sitä nauratti kyllä kauheasti. Mä sanoin anteeksi vaan ja heippa trollaa ja niin sitten mä menin omaan autoon. Tai tosi hauskaa. Ei mitä se haittaa vaikka välillä, että saat sattua vähän niin. Oloja. Minkälainen kaupunki tää Lahti on teidän mielestä? No tää Lahti on siis ihana kaupunki. Täällä on puhdas vesi, ihana luonto. Täällä on kaikki. Niin ja täällä on tosi kiva ihmisiäkin. Mut siis täällä on niin kiva ja tää on tosi kiva lapsiperheille. Niin on. Ja kohta täältä tulee ihan superhieno uusi indie-elokuva eli Perhereissu, jossa Elina ja Sofia ovat päätähtinä. Tuskin maltetaan odottaa ensi vuoteen. Mut ihan mahtavaa, kun te pääsitte tulemaan hei vieraaksi tänne ja teille mielettömän kivaa loppukuvauskesää ja loppuvuotta. Ja toivottavasti nähdään pian. Joo. Hei, nyt kun mä kuuntelen sun ääntä, niin tuntuu, että mä oon kuullut sen joskus radiossa. Hei! Ihan sikahyviä. Oi vitsi, te olette mahtavia. Me saatiin taas niin kiva juttu tästä. Jee! Yeah. Onni mun tukka on ihan sekasi. Oi! Eikö se on kiva, että se on sekasi? Sekoitetaanko vielä vähän lisää? Ei! Mun tukka voi sekoittaa. Voiko? Joo. Noni. Jee! Laitetaanko näin? Joo, näin. Laitetaan semmoset Peppi pitkä tossa oletin, että se on joo, tälle. Moi että. Tuut säkin vielä halimaan. Joo. Noni. Kiitti haastattelusta. Kiitos. Oli tosi hauska. Ryhmä oli. Silloin kun mä olin pieni, niin oli semmoset teletapit ja sitten ne oli aina iso halli. Et säkin tultaankaan. Niin me tultiin sieltä Minin haastattelusta ja siellä oli tosi kivaa. Ja jos te haluatte kuunnella sen, niin se on tossa kuvauksessa. Ja nyt me ollaan siis menossa Vierumäelle kuvaa sellaista Tupekon juttua. Toivottavasti nähdään Tupekonissa. Ja kiitti, kun päätit tämän videon. Ja teettää tämän video, jos tykkäsitte, tilatkaa meidän kanavaa. Siinä on kertaa teille kaikille kavereille. Seuratkaa meitä Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!